Tervehdys rakkaat lapsukaiset, tänään me ladataan lisää niitä viruksia. Mutta mä haluaisin sanoa, että tää läppäri täytti, no pari päivää sitten, 10 vuotta. Mä tiedän, tää taustakuva on tosi hieno, Eero pisti sen sinne. Mä trollasin sen läppärin, mä pistin sinne Family Guy pornoa taustakuvaksi, niin se pisti mulle Dank of Gun ja... Nyt me pidetään tälle pienet synttäribileet. Hyvää syntymäpäivää, Oser. Hyvää syntymäpäivää vaan, oot... 10 vuotta vanha, ripuli, läppäri vain. Hyvää syntymäpäivää. Missäs täällä lukee? Pitää kattoo tällä. 2014. 28.3.2014. On hänet valmistettu. Hyvä läppäri. Meitsi lukee tähän alkuun nopeasti nämä superkiitokset. Tosiaan, meitsi on menossa kuvaamaan Upin kanssa yhteisvideota, ja kuten saatatte tietää, Upi asuu keskellä ei vittu mitään, joten sinne maksaa aika paljon mennä, joten kaikki tälle videolle tulevat superchatit menee sitten Upi-reissuun. Meillä on taas täällä tää Kanta Donaaja donaamassa. Näitä tulee monta, kiitos äijälle. Anttu Boy on hemo söpökissa. Siellä taas meidän päädonaaja. ES-maisteluShortsiin 6 euroa. Huhhuh. Kiitos megakommentoijalle 2 eurosta. Saa sitä ES-sää taas. En kyllä vitussa tiedä, onko mä tulossa summerassyille. Ja sitten tässä on Lanit-biisin lyriikat. Hyvä. Tää on faktuaalista. Kaikki, jotka antavat Jusulle superkiitoksia, saavat paljon muijia ja ovat rikkaita. Ne naiset etsii teitä superkiitosten antajia mun kommenteista. Sieltä ne löytyy. MB Gorillat ja voitko ostaa gorillaa sun? Gorillat on 2/5 ja en. Me mennään nyt latailemaan niitä viruksia. Tänään mä yritän oikeesti saada sähköpostista viruksen. New ladies waiting for you. Täällä on, että hei Antti, treat yourself to something nice. New ladies are waiting for you, joten mennään nyt etsimään emännät. Ja väki valittaa, että ne ei löydä niinku tyttöystävää mistään. Miks te menette ihan roskapostikansioon? Täällähän näitä on vaikka muille jakaa. Sweet spot singles. Fuck, tässä on heti tissit. Mä en pysty näyttämään varmaan mitään taas tästäkään nettisivustosta. Mutta tässä lukee, että Maymilf 554, 39 vuotta, haluaa lähettää mulle kuvia, missä hänellä ei ole vaatteita päällä. Me totta kai hyväksytään ne. No mä en voi nyt näyttää tätä, mutta tää näyttää tämmösiä niinku piirrettyjä gifejä erilaisista syntisistä akteista. Ja tää kysyy, että kumpi on mun mielestä parempi. 99. Mieti, jos oot 100, niin sä et pysty edes meneen tänne deittisivulle. Et ikinä löydä rakkautta. Missä asut? Himas. No okei. Himos. Ai sekään ei... Eiks Himos oo kaupunki? Mitä vittua? Ai Pariisikaan ei oo kaupunki. No miten ois... Okei, okay, Turku toimii. Fiktiivisten viihdyttäjien profiileille ja... joiden kanssa fyysinen kontakti ei ole mahdollista. Kato, tää on tää skämmi tässä. Nää mainostaa näitä nettisivuja, että joo, täältä saa seksiä. Ootte varmasti nähnyt näitä mainoksia. Kiimaisia milfejä alueellasi. Ja sitten tosiaan, tällä nettisivulla on vaan kasa botteja, jotka flirttailee sulle. Ja sitten sun pitäis maksaa... Niin kuin siitä, että nämä käyttäjät flirttailee sulle. Se on hyvä kyllä, että ne sanoo sen niin kuin tässä, että ei tämä periaatteessa ole niin kuin laitonta. Mutta onhan tämä nyt silleen tosi harhaanjohtavaa, että ihan niin kuin joku välttämättä lukisi jotain tämmöistä. Okei, seuraavaksi. Täällä on sähköposti, me ollaan voitettu $47,000. Claim now, Jusujoni. Kalas. Vittu, siinä meni kauan. Mutta nyt me päästään hakemaan meidän... Ei saatu meidän rahoja, tämähän oli kusetusta! Mitä ihmettä, miten niin mulle ei ole lähetetty $47,000? Tässä sähköpostissa lukee, niin pien vitu juttu tää nyt on. Okei, mulle tuli tämmönen sähköposti kanssa, missä sanotaan, että mä oon voittanut $1,000. Ne on kirjoittanut itse tähän, että tämä sähköposti on luotettavasta lähteestä. Palkinto odottaa! Mennäkää, mulla on hoeska. Aivan, tuolla on taas 6 minuutin odotusaika. Tiedättekö te, mitä se tarkoittaa? Me vedetään 6 minuuttia. Tietokoneesi saattaa olla vaarassa. Totta, hyvä huomio. Onnittelut, Elisa. Ei mun nimi ole Elisa, mitä vittua? Minulla ei ollut käyttöä laihdutustuotteelle ja päätin antaa sen tyttöystävälleni. Ja uskokaa tai älkää, hän laihtui kuin 14 kiloa alle 2 viikossa. Mut siis 14 kiloa 2 viikossa kuulostaa ihan vitu hurjalta. Toi kuulostaa siltä, että sä niinku legit kuolet. Okei, no kattellaas. Kun teet ostoksia verkossa, kenelle ostat? Minä itse. Tarkistaa duplikaattisten IP-osoitteiden varalta. No niin, mikäs tässä nyt on se skämmi? Ja me saatais täältä iPhone 15 Pro tai iPad Pro. Me voitais saada myös Dyson imuri. Hei äijät,
Please, mä yritän lunastaa mun palkintoa täällä. Kattokaa, kun se kysyy meiltä pankkitietoja seuraavaksi. Vai eiks näiden vitun kusipäinen paskasivu toimi? Ei! Ei, me ei saada Samsungin puhelinta ikinä. Ei! Oh wait, meitsillä on Samsungin puhelin täällä. Jos pistätte Tarra-kaupan puhelinnumeroon viestiä, niin se tulee tohon trapfoneen. Your computer is infected with 5 viruses. Tää on varmaan taas oikea vasti. Et niillä on tommonen nettisivu, missä tulee tämmösiä pop-up-linkkejä. On niinku semmonen asia kuin affiliate. Niinku linkit, ootte kuullu affiliate-markkinoinnista. Eli se meinaa sitä, että jos sun linkin kautta joku ostaa sen tuotteen, mitä siellä linkissä myydään, niin sä saat siitä vähän voittoa. Niin nää yrittää saada sulle tämmösiä vitu spämmipaskoja, mitkä pelottelee sua viruksista, että sä ostaisit tän avastin ja sitten ne saa rahaa. Se on tää scammin nimi, mutta se on oikea avasti. Ja sä kyllä oikeesti saat sen, jos sä niinku ostat sen. Todennäköisesti. En suosittele menee nyt tästä varmaan ostamaan sitä. Tuskin kukaan menee tällä tavalla ostamaan avastia, mutta ei kannata. Uusiminen alennus 16 pöytäkirja. Hei, vedotaan noin sekunnit loppuun. Katoaako meidän tarjous? Noni, jännityksellä. Se alkoi alusta. Funny animals, no ok. Jos nyt tänny kerran, siinä oli sen verran hyvännäköinen lehmä. Ja press allow to watch the video, jaa. Että tämmönen nettisivu taas. Jaha, ja porno. Haluatko naida minua? No, jos nyt ei tällä kertaa. Okei, meitsille on pistänyt Aliisa Määttä koodia. Hei Jusu Joni V00. Itse asiassa en halua kyllästyttää sinua tylsillä lauseella. Lyhyesti sanottuna, olen todella kiinnostunut tuntemaan sinut ja et asu kaukana mahdollisimman pian. Ensinnäkin tavoitteeni on saada todella tyydyttävää ja jännittävä seksi jälleen. Ja tämmönen emoji. Mitä tulee seuraava on ensimmäinen toissijainen. Enkä aseta mitään ehtoja tai sääntöjä itselleni. Haluan kokeilla uusia asioita ja saada inspiraatiota muiden ihmisten ideoista. Toivotan jollekulle joka, kuten minä, ei ota elämää niin vakavasti, mutta pystyy vain antamaan kaiken tapahtua eikä suunnittelemaan. Elokuvateatteri, syöminen tai jotain, se ei ole tällä hetkellä mahdollista, mutta ehkä haluaisit mennä kävelylle tai piknikille hyvällä säällä. Löydät minut nimellä Marie-Leena, mutta tässä sähköpostissa lukee Alisa Määttä. Siis mitä vittua? Mulle tuli täällä on palkanmaksun varmistus ja mun palkka, okei? Okay? Mun palkka on $5,000 bonusta ja 99 ilmaiskierrosta. Mä sain mun palkkani vitun kasino-ilmaiskierroksina. Tää on isoin kusetus ikinä. Ihan niinku mä saisin sieltä ikinä senttiäkään ulos. Onko kukaan ikinä saanut ilmaiskierroksilla rahaa ulos? Ei vitussa oo. Tiedättekö te mitä mä just tajusin? Okei, mulle tulee tämmösiä YouTube-yhteistyökusetuksia. Pitäisikö mun pistää tolle viestiä? Tolla mun vitun trapfonella. Ja tehdä siitä video, mitä ne vastaa. Ok, mun pitää nyt miettiä, mikä on meidän seuraava peliliike. Tavataan pian. No niin, meiltä loppu sähköpostien viruslinkit kesken, joten seuraavaksi me tuhotaan tää Windows niinku kuuluukin. Mut vähän tuntuu, että tää ei oo enää online, tää ei näytä toimivan. No, täällä on tämmönen myös. Oho, I love Net Framework so much. Ja sit se ei edes osenna. What? No okei, okay, ladataan se jostain muualta. Toimisiko hän? No niin, saatana. Vittu, tee jotain! Mitä helvettiä? No okei, okay, se on toi Microsoftin nettisivu. Mä tajusin sen jos, koska niinku toi Microsofti on vittuullut mulle lähiaikoina niin helvetisti. Okei, okay, mun pitäis laittaa se joku, mikä se on, EFI boot päälle, että mä pystyn käyttää vittu Faceittiä. Mut mun tietokoneelle ei kelpaa mun oma salasana. Se on oikea salasana. Se on täsmälleen oikein kirjoitettu, koska se käy selaimessa. Mut se ei vaan toimi mun vitun
tietokoneeseen, kun mä menen sinne vittun command promptiin, on silleen, hei, ai, ja voitaisko pistää efibootti päälle. Yksi päivä niin kun mun sähköposti, toi vitun Outlook, se kirjas mua koko ajan ulos. Niin kun sä menit sinne, niin se kirjas sut heti ulos. Sä menit sinne, se kirjas sut heti ulos. Ja sitten, tänään vittu, tää ei anna mun ollenkaan kirjautua mun koneella niin kun tonne Microsoftille. Se on vaan silleen, ei onnistu, ei onnistu. Miksi tää on ollut joku vitun 2 viikkoa alhaalla? Mä haluun vaan kirjautua sisään. Joko antakaa mun käyttää mun tietokonetta ilman, että mä laitan sinne sen Microsoftin salasanan. Tai sitten vittu, laittakaa se vittu toimimaan. No. Jaha, no, sekään ei toimi. Karev, delete folder, C kautta Windows. Ei tää vittu tee mitään. Kyllä mä vittu viimeksi sain ladattua ton. Start scanning your computer. Ei sitten ladata sitä. Siis tää kysyy multa, haluanko mä pistää sinne Bitcoin minerin. No. Ei, joo, miksei. Ja, tää on aika paska, broidi. Eihän tää nyt vittu näin toimi. Ei siellä oo mitään Bitcoin mineria. Entäs tää? Vittu, mikä tässä päivässä tänään on niinku vikana ihan oikeesti? Mistä jumala minua näin rankaisee? No nostart.exe, se kuulostaa hyvältä. No niin, nostart.exe, vittu, näytä meille. Vai onko se juttu se, että sen nimi on nostart, koska se ei vittu käynnisty? Ei kun aa, tonne tuli tommonen. Se pisti vaan ton niinku piiloon. Joku nyt vittu toimii. No niin, jes, nyt tapahtuu joku hauska. Ai, tää oli tää vittu. Totta, tämähän oli tosi hauska mun mielestä. Tää on meidän tietokone tällä hetkellä. Musta ruutu ja viivoja. Mut tää toimii vielä. Se on se... No. No toimii ja toimii. Tää alapalkkikin on kaatunut. Windows-valikko on kaatunut. Tää saattaa olla mennyt. Niinhän mä voin tuota tosta sammuttaakaan, niin... Menas. Ahaa! Noniin! Noniin, katsotaas mitä se teki tälle. Tää on varmaan sama mikä meillä oli jo aikaisemmin. What the hell? Broidi käynnistyy vielä. Vai käynnistyykö sittenkään? Mulla on vähän semmonen fiilis, että ei välttämättä enää käynnisty. No ei vitussa. Se on nyt tässä jumissa. No okei, ehkä tää lasketaan. Se nyt vaan jää tähän jumiin. Tai ehkä se menisi siitä joskus, jos mä venaisin tarpeeksi pitkään, mut tässä koneessa on SSD, ei täällä kestä kauaa käynnistää Windowsia. Tää ruutu on ollut tässä maks 10 sekuntia aikaisemmin. No joo, kuitenkin, eiköhän tää video ollut tässä. Odottakaa innolla, joskus ensi viikon alkupuolella tulee sitä Upin kanssa yhteisvideo ja näin. Ei kai siinä. Kiitos ja moi.